kuunnellut myös tämmöisiä kovan luokan medioita ja Wimbledon, niin kuin tämä esimerkkinä tämä Lordi. Erittäin hyvä liike tällä koiralla ja suhteellisen nopea käänne kuitenkin täydessä vauhdista. Sitten tämä monelle niin vaikeuksia teettänyt paikka hyvin onnistu, erittäin hyvin. Tässä on tuo ketjun aika kohta tiukoilla. Tässä ei nyt ole mitään turhaa ylimääräistä. Erittäin kova aika tulee!